tuntenut Ismon kauankin? Monta vuotta. Me ollaan koettu Ismon kanssa yhtä ja toista. Ja nähty. Siis naapureina. Teidän suorit taitaa olla vähän vakavampaa sorttia. Musta ei ole koskaan tuntunut näin hyvältä. Ismo on hyvä mies. Sen kanssa on hyvä olla, kun se ei pelaa mitään pelejä. Mulla on pari ihmissuhdetta kariutunut valehteluun. Niin siis mä voin kuule sulle sanoa ihan kokemuksesta, että rehellisyys, se kannattaa aina. Ismo saattaa vaikuttaa mörökölliltä, mutta pohjimmiltaan se on tosi romantikko. Ajatte mut. Mut kuule, oli se aikamoinen näky siellä naisten jumpas, kun se loikki siellä. Sillä oli tenerivapaita päälle ja hikinalla. Ai. Kyllä mä arvostan miehessä sitä, että on sinnikäs. Ja semmoista metsästäjän viettiä, mikä Ismos ihan selkeästi on. Herra jestas sentään, mehän ollaan rupateltu kunnolla. Siis multa loppuu kohta saunavuoro. No voi helvetin. Ismo! Mitä? Missä sä kuhnaat? Matsi alkaa ihan kohta. Mulla on nyt pikkasen paha paikka. Läksit naisia vakoilee? Mä voin kyllä selittää. Anna kuule tulla sitten. Mutta saunan viemäri, se oli tukossa. Mä tulin sitä korjaamaan. Mut et viittinyt sitä meille mitään siellä mainita. No en mä ehtinyt, kun te tupsahditte jo sisälle. Ja mä oikein ylistin vielä, miten ihana mies sä oot. Ja sä oot siellä vaan hykerrillyt, etkä sanonut mitään. Siis varmasti oikein tirkistelit sieltä meiltä. Siis kamala. Siis mä vannon, että mä en nähnyt mitään. Mulla oli silmätkin kiinni, tällä tavalla näin. Että sä voit olla. Nyt kuule, ulos täältä ja vähän sassaa. Hei Pipsa, eikö me voitais vielä vähän neuvotella Mitä tässä? alat painua?